What is up, my dudes? Welcome to the kitchen creme a la leipa. We have the close-up camera and we have workstation camera over here. Ainoa asia, mikä mua harmittaa, on, että mun mikrofoni on tota laatua ja tuossa kohdassa. Te tykkäätte mun asusta. Mulla on täällä Lappavika Leipä Broadcast Essu ja tietenkin Zibasker. Ensimmäinen ikinä cook out striimi. Pitäisikö mun käydä läpi itse asiassa, mitä tänään tehdään? Eli tänään tehdään pääruoka, jälkiruoka ja sit mä teen mun world famous fantastista leipää, joka on ohjeen mukaan, joka on netissä. erikoisuutena on jälkkärissä se, että mä en tiedä mikä se on. Mulle on ostettu tonne valmiiksi noin, mitkä ne on kaikki ainesosat. Ja sen lisäksi se reseptiseloste on viroksi. Eli mun täytyy tehdä jälkkäri aivan pimeässä periaatteessa. Siis tää on oikeesti tämä resepti. On maailman paras leiparesepti. The best leipa recept in the history of world. Mä yleensä vaan laittanut ne tohon ja tänne sit kuivat aineet vissiin. Toivottavasti ne on tarpeeksi maito. Tässä on kyllä koko litra. Eli se on 5 desi vettä. Kädenlämpöstä, sure. Plumps. Ja 1 desi maitoa. Tulee, että hiiva, suola, hunaja. Okei. Hiiva. Hiivaa mä käytän tällaisessa kuivahiivapussukoissa. Mä oon huomannut, että tää 2 riittää. Tässä on 22 grammaa. Very important things, yes, I can feel how you are interested and not at all resident sleepering over there. Paljon se oli suolaa, 2 teelusikkaa ja 1 ruokalusikka hunajaa. Aloo, sitä menee ohi enemmän kuin lusikkaa. Hyvä se on. 1 ruokalusikka, mä yleensä mittaan se aika hyvin silmän kanssa. No about siinä. Leipä on valmis! Sitten jeuhot! Leipään menee reilusti jauhoja. Leipomis säänkin tarvii. Itse asiassa tässä leivossa se on hieno puoli, että sun ei tarvi hirveästi leipoa sitä. Tossa on nyt about 11 varmaan. Mä piti loput kaataa tänne. Very liquidy, but that's the way I like my leipä. What you see is what you get. Siinä lukee, että pistä parissa erässä. Mut mä oon huomannut, että se vaivaaminen niinku... Jatkuva vaivaaminen tekee sit taikinasta tosi sellaista. Mä tiedän. Ei niin, jees. Imo. Saa olla eri mieltä. Moi! Se rupee näyttää taikinaat. Afrikas lapset näkee nälkää ja norsuja. Sinä syöt kaiken ruokasi, ymmärrätkö? Pipa kans! Ja sitten tota... Kattokaa! Käsipyyhe! Sen täytyy nyt olla siinä tunti. Joten me palataan tähän projektiin... 16.15. 16.15 about. Persilja ja tyrry! Jos me päästään tonniin, niin Rauski syö mämmiä hyi. Mämmiä yök. 2 tonniin jos päästään, niin Pipa saa ruokaa. 5 tonniin päästään, niin meitsi ajaa kaljuks. Panokset kovenee. Se on 5 tonnia tai en aja itteeni kaljuks. Pääruokana meillä on semmonen oma... Tää on oikeesti semi-oma resepti, mä uskallan väittää. Meillä on about 300 grammaa lohta. Me tehdään tää silleen, en mä tiedä miksi sitä kutsuu, se on niinku leipämuru uunilohta. Ja sit mä teen siihen erikseen semmosen punasipuli pistaasi pähkinä sauce. Where's the nut sauce? Oh, look at this. Look at this. That is some good stuff right there. A good red onion is a big red onion. Look at the size of this onion. That's some good onion. The onion is now cut. Take the onion, onion. Mä vihaan punasipulin tätä ulkokuorta. Helvetti! Vitsi, sanon vitsi, ei kiroilla. Then you take the center of the onion. If the onion gives resistance, punch it. How to basic style. Oh shit, mä pesen tän nopein. No saatan tarvita nimittäin tätä. Saatan tarvita lasta. Tämä lasta. Haluan käyttää lastaa! Lasta! Olla lasta hyväksi kauto! Tää on paska onjo, by the way. Tää on tosi huono onjo. Tähän raaka sisältä ja mätää ulkopuolella. Idea olisi niinku silppoa tää. Tätti, I can feel you judging. No judgy. Ei oikein hyvää silppoamiseen, joten voisin ottaa tuota vähän jotain järempää!
Chat, jos mä nyt rupeen itkemään, niin se on sen takia, koska te olette niin ihania, että mahdollistatte kaikille lapsille niin paljon kaikkea kivaa. Oi, teidän hyvän tekeväisyydellä, noin. Oh, painu! Painu pois! Joo, prepataan fiske. Varoamme käyttää tätä. Eipäs polteta mitään vielä. Se mitä mä oon yleensä tehnyt tän kalan kanssa tässä näin on, että mä teen tähän tämmösiä viiltoja, jotka toivon mukaan pikkasen aukee. Mä haluaisin, että se maku kaikesta suolasta ja mausteesta ja sen sellaisesta, että se menisi tonne vähän väliin. Niin kuin, you know, tämmönen situationi tässä näin. Ihan pikkasen kevyt kerros voita väliin. Saving paper tällä tavalla. Ja fiske sinne. Jos on hyvä kala, ei se tarvi mitään erikoista. Eli tää on ihan vaan suolaa. A bit of salt, a bit of pepper. Kala siirretään hetkeksi pois. Okei, tässä olisi se, että mä tarvisin jonkun verran itse asiassa tohon nyt. Rasvaa. Mä kaadan pikkasen pois. Ei innostuta liikaa. Tässä voisi käyttää rypsiöljyä, se olisi ehkä terveellisempää, mutta mun nyt sattumalta on tätä juoksevaa margariini. Juokseva. Why are you running? Haha, se on se meme. Nyt lisää rahaa sinne. Kun tuli yksi meme. Yksi meme tuli, nyt rahaa. Rasvan pointti on nyt sit vähän niinku glaisata noin. Glaze. Nää punasaibels. Jotka mä suurimmalta osin saan nyt vaan perhana kattilaan sisään. Puolet ohi, by the way. Tässä on sellainenkin crazy juttu, että tänne pitäisi vielä rikkoa yksi lihaliemikuutio. Mä kyllä melkein haluaisin prepata antaa olla. Eli täällä on pistaasipähkinää ja bunasaibels. Don't worry, I've done this before. Once. Oh, nyt tulee kyllä tuoksu. Ihan vaan punasipulista pistaasi. Nyt jos teillä on meidän Nosulus Rift, LV Nosulus Rift lisäosa teidän Twitchissä, niin tekin pystytte haistamaan aromin nyt, jos te painatte sitä punaista nappulaa. Nosulus Rift, joo. Lisätään ihan tilkka vettä. Ja sitten tätä citron. Ja nyt lihaliemi QTO. Yleensä se kannattaa murentaa. Mä en jaksa. Mä pistin pikkasen pienemmällä lämpöämpistä vieläkin, koska se näköjään menee nopeasti. Sitten pistetään kaksi paahtoleipää. Paahtimeen. Ja tilataan pizza. Hei. Sitten otetaan mulla on emmentaalijuustoa. Raastetaan jyystöä. Oh, leipä on! Oh my god, se käyttää lihaa! Ja leipää varten samaa alustaa. Sitten me filkataan leipä. Te olette varmaan silleen, että mitä hemmettiä, onko se saanut jonkun auringon pistoksen tai jotain, mutta älkää huoliko. Eli ne on tommosia kuutioita. Ne vaan laimastaan nyt nää krumblet tähän päälle. Tällä viisiin. Ja nyt niitten bread crumblejen päälle heitetään jyystöä. Eli pistetään uuniin varovasti, se on kuuma. Noin ikkäästi. 14 minuuttia varmaan riittää. Itse asiassa se voi olla vähän liikaa. Pistä 14. 500! Anonymukselta! Aha. Noni, kiitos kaikille. Se oli siinä. Pillipussi lähetään. Morjes! Morjes, Ibiza täältä tullaan. Oh, tänne tulee se persiljan tuoksu, tiedättekö se semmonen raikas. Hiljaa. Mites mä saan teitä alemmas? Chatti! End over. It not work, chat. Siellä se on, I swear. Oh. That is some good looking fish right there, my dude. Ihan muutama. Ei mistään erikoisemmasta syystä. Ihan siis läpäliä kännis. Hän ei ymmärrä missä sitä ruokaa on, kun se on sen nenän edessä. Paineita kun niin monet kattoo. Kun se mä haluaisin antaa näitä herkkuisia, mä haluaisin antaa siihen ruokaa. Kunnon ruokaa. Tästä hyvästä mä jahtaan pipaa leikisesti takaisin. Young man chasing his pussy on stream. Oh no.
Noniin. Noniin. That's so good. Sitä mun käsikarvoissa nyt sitä tilliä. Kiitti vaan. Siinä meillä on aika muhkea, monipuolinen annos. Hei, tää on loistava ajoitus, koska ihan just hoidetaan toi leipä loppuun. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Mitä helvettiä? Mm. That is so good. Tää on oikeesti niin hyvää. En mä tajuu. I made this. Itse asiassa meillä on just niin täydellinen ajoitus tässä, koska siis unti on kulunut ja meidän dough, eli siis the dough, on döner. Holy shit. Mhm. Jo, as you can see, the dough rises just as fast as I do. Tila loppu! Tila loppu! Tila loppu! Tila! Tules nyt! Oh no no no! Bruh, look at this dough. Wait till you see. Oh no no no! Voitais saada sellaisen pitkulan. Se on hyvä siinä vaiheessa, kun se just ja just lähtee irti kaikesta mihin se koskee. Tehdään kahteen osaan, koska mulla oli 20 vuokia. Se pitkula ja pistetään se tohon pötkylään. Muistaakseni mä oon antanut olla 25 minuuttia. Un momento, por favor. Katsokaa sitä. Kuinka siisti? Kuinka hemmetin siisti? Tämän muovipussin sisältö ja tämä paperilappunen on meidän jälkiruoka. Tämä on kokonaan eestiksi. Koostisosaat. 4 munaa. 1,5 desilittaa suhkur. Kartulijahu. 400 desilitraa nisujahu. Teelusikka kupsetuspulperi. Valio piimapulper. Pulper. Abi. Alustaakeen nisurulli valmistamista. Peksides munat ja suhkur paksuks. Kerkeks vahuks. Vahustake kor. Vahustamiseks. Vahustake kor vahustamiseks. Lisake suhkur kotti ja sekaakke vahukorerka. Vihje! Sä antanut mun vihjeen tänne pohjalle. Kupsetuspaper on kerkkem vapaneera pakendist. Kui asetaatte niiske. Ai pitää niistää kans, okei. Okay. No herran kiitos, mä luisin vihjeen. Mä olin jo hetken silleen, että mitä tapahtuu. Voi voi, mitäs täältä löytyy? Kuningatar Hillo, kuohukerma, oh boy. Kuohukerma, maustettu vaniljarahka, muunad ja maustettu makea mantikka. Alustakeen isurulli valmistamista, peksides munad ja suhkur vaksuks, kerkeks vahuks. Mä ymmärtäisin, että ota ne 4 munaa. 1,5 desilitraa sugari. Desi. Puol. Kombineera kuivadaineet. Okei, okay. Leivät tulee nyt. Here comes the bread. Here. Now that is some good. Freaking bread, oh shit. Me voidaan odottaa, että se jäähtyy, sit leikataan. Yks purkki valio vahu. Vahu vein. Olisiko se hei? Ei. Jompikumpi noist. Joko toi 250 grammaa vali. Mikä vitsi on kartulin jaahu? Sit siinä on yksi teelusikka kupsetuspulver. Helvetin kupsetuspulver. Täällä on erikseen vielä kupsetusplaadille. Missä vaiheessa kupsetuspulverista tulee kupsetusplaadille? Perunajauhoa? Se on perunajauhoa. Me tehdään jotain hemmetin crème-bryleitä tässä ihan soleen. Yes! Yes! We're on to something here! Me yhdistetään sinne kuivat aineet. Kupsetuspaper. Se on leivin paperi. Joten kupsetus... Pulder on pakko olla leivinjauhe. Hei, meidän täytyy jollekin leivin alusta, missä on leivinpaperi. Mikä me nyt keksitään? Jos meillä on tämän verran tätä... Hei, tää voisi olla. Tää on tarpeeksi... Joo, se on tarpeeksi syvä. Hajutatut paperiika. Emaldaake aluspaper. Mahustaake koor vahustamiseksi. Lisake suhkur kotti. Ja sekaake vohu... Koorega. Mitä tässä tapahtuu? Niin mä en uskalla yhdistää näitä aineita, se on se juttu. Muun muassa siitä syystä, että mulla on kaksi eri rahkaa täällä.
toinen on makea mansikka, toinen vanilja. Taikina menee uuniin nytten. Ilman mitään näitä. Sit siinä on vapaasta oikein pöhi sukruka, hajuttautunut paprika. Minkä takia se haluu? Otetaan täältä oletettu kuksetus paperi. Meni jo. Olisiko nää muffinsseja? ei ne voi olla. Mä kannan ne nopea takas. Eli tänne menee nyt meidän maustetut rahkat. 2 ruokalusikkaa sokeria. 1 ruokalusikka vaniljasokeria. Kun koottiin se kaikki vaahukkokerma. Sä haluat, että mä sekoita sokeria vuohukerma. That's gonna be a problem. Joo. Mhm. Joo. Mun mielestä siinä ihan selvästi lukee, että ota kuohukerma, kaada se omaan konteineriin. Sitten kun tuolla on toi erikseen toi bloody the slippity blab, niin se tarkoittaa, että heitä pikkasen sokeria, 1 ruokalusikka riittää. Mä pistän ihan pikkasen enemmän. Sitten me otetaan Godot test Industrialta, se on blenderin. Tulee se kummelisketsi mieltä. Hei toi jätkä amerikkalainen, voisit sä selittää sille mitä tapahtuu niinku Amerikassa ja englanniksi. Joo, et silleen että sekin ymmärtää. So that now today we're gonna hit this, we're gonna hit this and everybody anarchist and anarchist or get to win anarchist because sneaking in and get to a concert, the thing is now we're gonna have a short 10 minute break. That is some good kuohukerma right there. Mut ei huomakkaa ajanhallintakyky. Ja koko homma alkaa olla sitä myöden purkissa. Nice. Se on just täydellinen. Täytyy olla hetki vielä. Ihan hetki vielä kauemmin. Mut hei, tällä välin. Leipää! Oh, look at that. Look at that loaf of bread. Oh. Perfektion. Mmm. Oh. 5105. Jahuu! Ai kaljuksi. Senkö takia te laajelitte vai? Ai sitä sit täytyy. En mä sitä tässä kyllä voi tehdä. Keittiössä leikkaa hiuksia. Ugh. Ehtisinkö mä 5 minuutissa? Ei hitto, nyt pistitte muuten paha. Mulla 5 minuuttia. Mä en haluaisi, että toi kärähtää toi mun jälkiruoka. Hei, eiks tää ole ihan hyvä? Hei. Hei, mitä? Eiks tää ole ihan hyvä? Tää on niinku sellainen tyyli, mikä on tulos takaisin, you know? Voi kaikuluontaimelta, jaks niinku ohjata valoa. Silleen pimeyteen, you know? Eiks tää oo se juttu nyt? Sit kato, voi vähän vielä pistää muotoa täältä sivuilta. Eiks tää ihan... Ai hitto, mun 2 minuuttia vielä aikaa. Mun jälkiruoka! Mikä tää on? Jotain kommentoitavaa. Mut hei, eiks oo aika hyvä niinku miettii ilman apua? Plot twist chatti, mulla ei ikinä ollutkaan hiuksia, se oli aina peruukki. Mut mitä hemmettiin mä tän kanssa nyt? It's almost like a pie. Kukku! Se on tosi hyvää. Oh my god, Iittala to the rescue. Hei, se tuli uunista, se oli kuuma. Jännä juttu. Kaikki on hyvin, kunhan se lähtee irti tästä. Ohjast muun muassa. Wow! Wow!
Amazing! Saved! Master Chef level! Unbelievable! He did it! Nom! Niin hyvää! Eikä maistu ylivoimaisesti muna niinku yhtään. Mm-mm. Ei lainkaan. Ei yhtään maistu ne 4 kananmunaa. Olisiko sillä henkilöllä pistää mulle vaikka Discordiin, joka nää nyt valitsi nää ainesosat, kuva siitä, mikä tän olisi pitänyt olla? Joo. No siis, no, lähes samannäköisiä juna. Mut hei! Mä saan vielä pelastettua sen. We can still make this work. Vaan koska me pistettiin sen tolla tavalla uuniin, ei tarkoita, että peli on menetetty. Nyt me saatiin vähän huijata ja katsoa, että minkälainen se voisi olla. Tai minkälainen se piti olla. Mä väitän, että mä saan sen vielä toimii jotenkin. Se näyttää jotain tosi miniatyyri honeycombilta toi. Look at this honeycomb. Älä mulle ala. Tai mun kaljulle. Mä kiillän sun elämää. Mä alan ymmärtää sen leivinpaperin chatti. Mitä siinä mainittiin. Se olisi vaan pitänyt oikeesti kaataa pellille ja leivinpaperille. Myöntäkää pois chatti, söisitte kumminkin. Ootte siellä nyttenkin ihan... Oh, Craig Asmik. Ihan sama näkö. Ihan täsmälleen sama näköinen. Don't you at me. Don't you at me, chat. Crème de la crêpe. A la... Ruski boy. 5/5. Hyvä se on. Siinä oli about kaikki. Hieman erilainen täytekakku, ei kun mikä toi. Kiitos teille kaikille niin maan perhan asti. 5260 euroa. Anteeksi, dollaria. Thank you very much, Make-A-Wish, for allowing me to be a part of your awesome charity campaign. Hyvää juhannusta. Kiitos, että katsoitte. Pysykää mahtavina. Morjes.